Ну, самый сложный это обычно первый бой, потому что от него все зависит. Если ты проиграешь, ты вылетаешь с соревнований. Brasilialainen jiu-jitsu on Brasiliassa 1900-luvun alkuvuosikymmenillä kehitetty kamppailulaji. Ja brasilialainen jiu-jitsu sai alkunsa, kun Mitsue Maeda-niminen henkilö muutti Brasilian tosiaan silloin 1900-luvun alkupuolella, alkoi opettaa Brasiliassa judoa. Ja oikeastaan vuosikymmenien saatossa sitten se laji alkoi kehittyä vähän niin kuin omanlaisekseen. Ja tää brasilialaisessa jiu-jitsussa, miten se eroaa judosta, niin nykyään brasilialainen jiu-jitsu painottaa hyvin paljon mattokamppailua, kun taas judossa pääpaino on sitten siinä pystyottelussa ja alasvienneessä. Mutta tosiaan laji on kehittynyt judosta, juuret on judossa ja nykyäänkin hyvin paljon samankaltaisia elementtejä on edelleen niiden veissä kuin judossa, mutta pääpaino on tosiaan siinä mattokamppailussa. Eli se on se suurin ero, mikä näiden kahden lajin välillä nykyään on. Ну, для меня это много значит, потому что когда этим занимаюсь, я этим наслаждаюсь. Я хочу этим заниматься в будущем. Ну, это как вторая жизнь. Suomen taso verrattuna varsinkin Euroopan tasoon on oikeastaan erittäin hyvä. Brasilialainen jiu-jitsu on tässä viime vuosikymmenenä niin kasvattanut suosiota erittäin paljon ja Suomi ja Pohjoismaat on ollut oikeastaan ihan tässä niin kuin oikeastaan tässä kehityksen kärjessä. Ja vielä joku 5 vuotta sitten niin suomalaiset voitti Euroopan mestaruuskilpailussa useita Euroopan mestaruuksia, paljon mitallisijoja. Ja nyt tietysti kun taso on kasvanut ja meillä on harrastajamäärät kuitenkin aika pienet, niin ihan samanlaisen menestyksen ei päästä, mutta taso on pysynyt erittäin hyvänä niin verrattuna varsinkin Eurooppaan. Että Yhdysvallat, Brasilia on siellä ihan oikeastaan kärkipaikoilla ja jos katsoo vaikka maailmanmestaruuskilpailujen niin menestystä, niin suurin osa maailmanmestareista tulee Yhdysvalloista tai Brasiliasta, mutta kyllä Suomi on niin tässä Euroopan tasossa, jos vertaa Euroopan tasoa, niin on ihan siellä kärkipäässä. Eli tosiaan tulkauttelijat riittävän ajoissa tuonne alueelle. David on ollut meillä nyt tuossa muutaman kuukauden tai vähän pidempään ollut alkuvuodesta saakka mukana. Ja 5 раз в неделю, кроме, выходных получается. Ja erittäin hyvin päässyt tiimiin mukaan ja huomasin heti, että on niinku lahjakas urheilija ja hyvä judotausta, erittäin hyvä niinku urheilija sillänsä, että treeneissä keskittyy paljon treenaamiseen ja nyt kun parit kisat on ollut mukana ja on ollut Davidin valmentajana, niin huomaa, että ottelee kisoissa erittäin hyvin. Et se ei ole aina itsestään selvää, että voi olla salilla esimerkiksi vaikka erittäin hyvä, mutta sitten kilpailussa niin ei saa välttämättä sitä parasta irti, mutta David niin erittäin hyvin on nyt otellut ja tänään sitten 3 hienoa voittoa ja oikeastaan ihan ylivoimainen sarjavoitto, niin ei voi tyytyväisempi olla. Erittäin hyvää työtä. Ну, в этот раз финал оказался самым сложным, потому что противник оказался крепкий и довольно-таки опытный.
Хорошо! Ну, на сегодня все прошло отлично. Все бои были выиграны досрочно. Отличная подготовка. Ну и вот показал на деле, что все прошло хорошо.